Hi, guys. Hey. Hi. That's neat. Sankariteot ja ne ihan tavalliset arkimuistot. Aqua-filmi tallentaa kaiken. Hae Los Opas. Saat keinot vuosituhannen viimeiseen kesään. Sonera GSM-kauppiaaltasi. Tavallisissa värifilmeissä on vain 3 kerrosta. Punainen, vihreä ja sininen. Mutta nyt tuli 4. Fujicolor Superia ja uusi Reala-teknologia. Ja saat loistavan luonnolliset kuvat. Testaa ja totea 4. värikerroksen edut. Sitten meillä on tää iloinen tervehdyksen. Se menee näin. PP99. Se niinku tuo sitä fiilistä, että me haetaan sitä henkeä, että niinku... Vältä epäilyttäviä huvituksia. Los Opas löytää kesän parhaat festarit. Los Opas tarjoaa niissä hyvää. Los Opas on ilmainen. Hae Los Opas Sonera GSM-kauppiaaltasi. Totea 4. värikerroksen edut ja voita Mr. Bean Mini Cooper. Osallistu kisaan Fujikauppiaasi luona. Superkuvaliikkeissä.